No niin, ja viime kerralla jäätiin siihen, että tuo tyyppi saatiin tapettua tuosta ja seuraavaksi sitten olisi näitten vuoro, eli hoidellaan tuo tuosta noin. Tuohonko se kuoli vai? Aika jännä. Jännästi kuoli sitten. Otella toi nyt menee tonne jonnekin. No jää sitten siihen. Jää siihen nukkumaan vaikka. Mie menen sit tänne. The Englishman. Yeah, he's... What was that? Täs toi. Voisiko nää mitään? Tehdään tyylillä nää. No ei tossa ois kyllä tarvinnut ollenkaan tehdä. No olipa nyt tyylikästä taas. Käytän tavallaan turhaa ainakin tuo yhden, mutta ihan sama. Hoidetaan joku. Sinä siellä. Mä tuon nyt hei sut hakkaa oikein. Siitä niin saat. Vitsi aina nappi. Vaihdetaan se tohon MP5. Noon. MP7 oli siinä. Mennään ihan pistoolilla nää. No. Räjätetään aseet. Vitsen nuo näppäimet. No niin, päästiin sitten tässä alkuun tässä taas. Jatkamaan siis. No tätä nyt tullutkaan pitkää aikaa. Tätä Let's Playtä ei oikein oo jaksanut viittinyt tehdä. Noin. Tätä mä silloin ihmettelin, kun tää mukas tässä vähän sen tää vaunu tässä. Niin random homma, että... No, ei enää. I'm in the catacombs. See if you can patch me into Tedworth's signal. Got it. Bring up your phone and it will give you Tedworth's position. Should lead you right to him. No, jatketaan. Täällä on tää vitsin pyörivä hördelli. Ei olekaan, se on joku vitsin, en minä tiedä. Mikä se on? Tossa. No onpas se, onhan se. Niinpä tietenkin. Koska toi aukko ja tulee sitten. No niin, mennään eteenpäin. Sinne ja... Hitaasti, mutta varmasti etenetään tässäkin. Hypätään siitä niin. Ja siitä vielä sinne suojaan. Sinne päästiin, noin.
chamber. Structures holding. Some rubbles. Siitä niin ole hyvä. Nyt päästään vähän tällaiseen, vähän maan sisälle mentiin vähän sen. Tällaiseen paikkaan. Ei huomannut vaikka katoin. Tuos nyt jätee sen voin ampua sut. Kiitos. Tällä ei osu yhtään tarkasti. Aha, se putos nyt sieltä. Tuus nyt sieltä. Jaa. No, moi. Moi. Vitsi. Otin vähän damagea siihen liikaa ja... Joo, päästään tänne päin. Nas. On your feet. Wasting your time. I'm not gonna tell him anything. We'll see about that. Now Mä move. taas sanoin, että no eikä tää tulee tänne ja sit ammutaan sit seuraavaksi toi ja... Moi! Mulla on vähän asia sulle. Elikkä pudotaanko se ase? No joo. Ihan sama. Ja teepästä näin, kyllä. Menee enemmän aikaa, mutta onhan tää hyvä. Ei huomannut mitään. Sitten ammutaan se tuohon. Noin. Se meni nopea. No. Noin. Who are you? Who did this to you? Bernin. His name is Bernin. Karma. He wants Tummolta my päästään. My formula Joo, moikka. for bioweapons. We've got to get you out of here. Noniin, joo, mene. Siitä ylös, noin, hyvä. Siitä sinne. Niin, sitä pitää sinne, niin. Nas. Tällaista paikkaa taas täällä. Blood from a stone with his beard. Juokse. Just giving you some friendly advice. Katsotaan vielä vähän aikaa ainakin. Että jos tulee checkpointti ainakin, että siihen asti meikä on. Come in, Bravo. Se näyttää olevan Bravo, do you read? jotain Over. tyyppejä. Still nothing from topside or the tunnel patrol. Joo. Yeah, it looks like the cells have gone quiet. Might just be the rock disrupting comms. Maybe, but I don't think so. Tästä me en muista yhtään miten tää jatkuu. Se selviää sitten. Se onkin sitten tarkoituskin välillä yleensä. Mene nyt. No, noin. Ui hitsi. Ei jostain tästä pitemmällä mennyt kai pelannutkaan tätä kaita. Oi vitsi, ottaa damua aika helposti. Ammutaan nyt näitä vähän tälleen. No! Ei sattunutkaan sitä. Ei se mitään haittaa. Tonne pitää mennä, oi vitsi. Mennään hakkaa tuon tyyppiin, oi vitsi. Mitä ihmettä. Aha, moi.
Milläs vaikeusasteella tää oli? Oliks tää nyt normaali vai helppo vai millä tää oli? En muista. Mä nyt yhtään muista, mistä tän sit pitää mennä. Oi vitsi. Minne seuraavaksi pitäis mennä? Ahaa. Otetaan nyt nuo ainakin tosta kun tiedetään. Oi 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 oi. Joo. Tänne sitten. Mitä? No ihan sama. No mennään sitten. Ui! Säikähän. Oi oi oi! Vitsi! No. Mä oon nopea liikkumaan toi tyyppi. Jostain vaan. Aha, moi. Ui. Voi vitsi nyt kyllä vähän ärsyttää tuo. Juts kuole. Vitsi tää nyt on taka. Just joo. Oho. Et ammu mitään. Mikä vitsi? Granaatti heitin sulle. No just sellainen. Oi vitsi, kuolet heikäsee tossa. No niin. No oikeesti seuraavat checkpointtia vois lopettaa totta kai sitten kun se löytyy. Ehtinyt katsella tossa ei tainnut olla. Tästä tulee nyt sitten mikä pitänä tuleekaan, ei sillä ole väliä nyt sitten. Aha. No vitsi, sinne sitten. Moi vitsi. Just. What is the password for the USB drive? Tell me the key to crack the code. Stop! Stop! Oh, ei toi tekee kyllä kipeätä. Thank you. Nyt voi kyllä valittaa vähän tästä lakimisesta, mutta ei voi mitään nyt. No vähän ilmeisesti lakaa. Let's go. I'm late. Olisi tää nyt kauhean pitkä video ole, niin toivotaan. He's here. Let's move. Jaa, ja taas takaa joo, just. Ei kai. Ilmeisesti.